tästä horisontaalisesta integraatiosta Eila Laukkanen, psykiatrian, nuorisopsykiatrian eli erikoislääkäri Kuopiosta. Ole hyvä. Teitä onkin pari valjakko. Joo. Eli mä oon tässä vielä toinen puheenjohtaja, eli Johanna Vilo-Ravajaan Mikkelin seutusotesta. Nyt vuoden loppuun ja meillä käynnistyy sitten siellä, saaks tähän muuten tämän meidän esityksen? Voitko joku avata meidän esityksen, kun se on tuolla tietokoneella valmiina? Niin, käynnistyy vuodenvaihteessa uusi Etelä-Savon sosiaali- ja terveyspalveluiden kuntayhtymä, ja voisi tässä nyt sen verran sanoa, että meillä siellä kaikki nämä opiskeluhuollon palvelut siirtyy sinne kuntayhtymään, eli koulukuraattorit ja koulupsykologit myös tulee olemaan sit siellä Essoten palveluksessa vuodenvaihteessa. Lyhykäisyydessään, niin mä oikeastaan voisin vielä käydämään niitä viime kertaisia. Me täällä esitettiin, mitä ryhmässä on tehty ja ketä meitä siihen kuuluu, mutta meidän työryhmä mietti ja pohti tätä sisältöä, että mitä se horisontaalinen integraatio on. Ja ennen kaikkea tässä on myös tärkeää se, että nyt puhutaan lasten ja nuorten ja perheiden palveluista, että se keskeinen kumppani on se sivistystoimi sille sosiaali- ja terveystoimelle ja jotenkin sen unohtaa. Tai niin kuin sen mukana pitäminen tässä kokonaisuudessa on erittäin tärkeää. Mutta me määriteltiin sitä niin, että horisontaalinen integraatio tarkoittaa sosiaali-, terveys- ja sivistystoimeen kuuluvan erityispalveluiden saumatonta yhteistyötä ja yhdessä tekemistä. Ja se ei ole tällainen palvelupolku, vaan se on palvelukokonaisuus, jossa lapsen, nuoren ja perheen ympärille on kerätty asiakkaan tarpeenmukaiset valitut asiantuntijat erityispalveluista, myös se varhaiskasvatuksen ja opetuksen toimijat sitten tiiviisti mukana. Mutta erityisesti horisontaalinen integraatio siellä erityispalveluissa tarkoittaa lastensuojelun, erikoissairaanhoidon ja vammaispalveluiden integraatiota. Ja myös sinne kuuluu sitten päihdetyö esimerkiksi keskeisesti mukana toimijoissa. Ja nähdään myös sen vanhempien hoitavien tahojen roolia erittäin merkittävänä sitten tässä kokonaisuudessa. Ja ylipäänsä se, että asiakas itse sitten tietää, että ketä toimijoita tässä mukana hänen koko prosessissaan on ja ketkä osallistuu tähän yhteistyöhön niin, ja mitkä tämän toiminnan tavoitteet on, niin se on erittäin tärkeää. No mitä me ollaan sitten tässä työryhmässä tehty ja mitä on, niin me ollaan noita tarpeita ja haasteita tässä työryhmässä tunnistettu ja kirjattu. Ja toki tämäkin on ollut haastavaa meille vähän työryhmän jäseniä tuli lisää, että ollaan monialainen työryhmä, niin mutta niitä on koottuna ja Eila tuossa sitten kohta käy niitä läpi, miten me niitä sitten vähän jäsenneltiin ja työstettiin, niin esimerkinomaisesti sitten tässä kertoo teille siitä. Me viime kerralla käytiin sitten pienemmissä työryhmissä tällaisia hyvin toimivia käytäntöjä ja toimintamalleja ja mietittiin vielä sitä sisältöä tähän horisontaaliseen integraatioon, että mikä tässä yhdessä tekemisessä olisi tärkeää ja minkälaisia toimintamalleja, että se palvelu ja hyöty sille asiakkaalle, lapselle, nuorelle, perheelle tulisi vaikuttavasti, niin niitä siellä sitten työstettiin ja mietittiin. Tänään meidän tarkoitus on käydä, me ollaan sitten jokainen tätä tutkimustietoa vähän perehdytetty ja mietitty, että mikä olisi se vaikuttavuudelta ja miten me kytketään tähän kokonaisuuteen sitten sitä tutkimustietoa niistä menetelmistä tai muista, mitkä olisi sitten hyvä jotenkin tässä mallinnustyössä ottaa huomioon ja mitä me suositeltaisiin työryhmänä. Ja tavoitteena sitten, että meillä joulukuussa on kuvattuna tämä toimintamalli. Se ei tiedetä ihan tarkkaan sitä. Me eilen päällä pohdittiin itse asiassa puheenjohtajat ja sihteeri yhdessä, että miten me tätä työtä viedään eteenpäin. Ja tänään sitten työryhmän kanssa jatketaan tätä työskentelyä ja miettimistä, että miten me tämä kokonaisuus kuvataan. Pidätkö laittaa joo? No niin. Tässä kun on tarkasteltu tätä horisontaalista integraatiota sillä työryhmässä siten, että jokainen on tuonut hyviä käytäntöjä ja toisaalta sitten ongelmakohtia, että työryhmä on liikkunut lastenkodissa, lastensuojeluyksikössä, erikoissairaanhoidon palveluissa ja miettinyt, että miten tämä prosessi käynnistyy. Ja toteamus tästä palautteesta on, että palvelut ovat hajanaisia ja on erittäin erilaisia toimintamalleja. Ja sehän on tullut tässä esille jo aikaisemmin, mutta siitä ei ole paljon puhuttu, että onhan meillä myös erikoissairaanhoidon palvelut hajanaisia. Tarkoitan sitä, että
palvelusta toiseen, ikärajat ovat erilaiset ja nämä siirtymävaiheet voivat koskettaa ihmistä hyvinkin paljon. Eli eri organisaatioissa on eri lailla toimitaan, on erilaista kieltä ja sitten tapahtuu tämä, niin kuin on todettu, että tehdään monta arviointia peräkkäin ja on päällekkäistä työtä. Ja sitten kun täytyy siirtyä palvelusta toiseen, osa ihmisistä on sellaisia, että he tarvitsevat koko elämän palvelua. Esimerkiksi jos on kehitysvammaisuutta tai vaikea sairaus tai puhkea vaikea psyykkinen sairaus hyvin varhain, palvelutarve on koko elämän. Ja silloin tämä horisontaalinen integraatio pitäisi toimia siellä. Ja sitten, että tehdään perättäisiä arviointeja, niin siinä ei ole kyse siitä, että haluttaisiin tehdä perättäisiä arviointeja, vaan ollaan ehkä ylioptimistisia tai tilanne on liian vaikea, annetaan asian olla. Tämä niin kuin ilmenee sitten niiden kohdalla, joilla on isompia vaikeuksia. Eli kun on monta viranomaista päättämässä. Sitten tämä asiakkaan kuuntelu ja kannan kysyminen. Ja sitten se tiedonsaannin varmistaminen. Tässä on sitten tämmöinen asia, joka tuli konkreettisen esimerkin avulla, että meillä oli ryhmässä jäsen, joka kertoi, että hän yleensä saa nuoren kanssa neuvoteltua luvat tiedonsiirtoon. Ja siinähän oli se, että se asiakkuus tarkoittaa sitä, että ymmärtää kieltä, on vuorovaikutustaitoja lähestyä toista ihmistä. Ja se koskee lasta ja eritoten esimerkiksi, jos kuvitellaan käytöshäiriöinen nuori, onko vuorovaikutustaitoja lähestyä. Ja sitten tämmöisenä asiakaspalautteena, niin kun meidän sihteeri on tämmöinen tutkija alalta, eli että mitä on asiakaspalaute, hän on keräämässä tämmöistä laadullista aineistoa asiakaskokemuksista, niin asiakkaat ilmoittavat, he eivät tiedä. Voi olla jopa, että en tiedä, mitä häiriötä sairasta, että mitä se on oikeassa elämässä. Ja että tämä tiedon antaminen ja tuki arkeen, ja se koskee sekä somaattisia että psyykkisiä että sosiaalisia ongelmia. Jatkoiko ne meidän diagrammille? Joo. Ja sitten näin, että tässä on tämä sama asia, että asiakkaan kokonaistilanteen ymmärtäminen ja palveluiden jatkumo asiakkuuden ajan. Ja on erilaisia palvelutarpeita. Ja laadukas toimintahan on sitä, että palvelu loppuu siihen, kun sen tarve loppuu, eli että ollaan toiminnallisesti tehokkaita. Mutta on asiakkuuksia, jotka voivat olla elämän mittaisia. Ja asiakkaan tilanne pitäisi ymmärtää ja huomioida tässä palvelusuunnittelussa. Mutta jos lähdetään konkreettisesti palvelusuunnitteluun, niin jonkunhan täytyy tehdä ennen ensimmäistä palaveria suunnitelma, ketä siihen tarvitaan. Ja tässä täytyy huomioida koko perhe, ei vain lasta eikä nuorta. Ja tämähän korostuu ääritilanteessa, jos me käytämme pakkoa, vaikkapa huostaanottoa. Meidän täytyy kuulla kaikkia ja olla kaikkien kanssa jollakin tavalla yhteistyössä. No sitten tämä siirtymävaiheesta puhuttiin. Ja siirtymävaiheita on erikoisalojen välillä. Niitä on peruspalveluissakin ja niitä on organisaation välillä. Ja keskusteltiin esimerkiksi jälkihuollossa olevista nuorista. Ja siinähän palvelutarve voi olla, että se on ollut vaikka 3-vuotiaista 21-vuotiaaksi. Vieläkö meillä jatkuu? Ja sitten, tässä oli tämmöinen yhteiset portaat. Ja tämä keskustelu, että jotta me teemme todellista yhteistyötä, meidän täytyy tietää, mitä itse kukin tekee, millä periaatteella toimii. Ja sillä tavalla me voimme ymmärtää toinen toisemme työtä.
Ja heräsi toive, että nyt kun tätä tehdään, niin lastensuojelussa pitäisi olla samalla tavalla nämä portaat. Eli mitä tarkoittaa eri vaiheissa, miten toimitaan. Minä otan esimerkin somatiikan puolelta tai psykiatrian puolelta, kun eniten on siellä. Jos on lievä masennus, niin tiedetään, mitä tehdään. Jos on psykoottinen masennus, prosessit on aivan erilaiset. Ja ne täytyy pystyä sanomaan sekä asiakkaalle että yhteistyökumppaneille, mitä kukin tekee siinä vaiheessa. Samalla tavalla, että jos on lievä perheen tuen tarve, mitä se on, mitä on sitten, kun on melkein katastrofi käsillä. Eli tätä toivoo, koska mehän kommunikoidaan myös tiedolla, ja silloin kun me ymmärrämme, mitä toinen tekee, niin tapahtuu todellista horisontaalista integraatiota. Eli toive tälle sote-työskentelylle ja tälle LAPE-työskentelylle, että syntyisi nämä kuvaukset, jotka on välitettävissä. Ja toinen toivehan meillä oli, kun eikö lupailtu LAPE-johtoryhmän tai työn taholta niin kuin meillä joku tutkimuspaketti käyttöön lokakuun loppuun mennessä. Tutkimustietoa tästä meidän työskentelyn pohjaksi. Ja sitten me vähän mietittiin, että onko sitä nyt. Me yritämme omalta taholtamme etsiä näitä tutkimusnäyttöjä. Eiköhän se tässä ollut se meidän viesti. Lisäätkö Johanna jotakin? Ehkä tuohon, kun äskeisessä tuossa vertikaalisessa integraation työryhmässä Heidi nosti esille sitä niin kuin sosiaalipalveluiden portaita, tai ehkä niin, että meillä on sosiaalihuoltolain mukaisia perhepalveluita ja lastensuojelua, mutta on olemassa toimivia rakenteita, mitkä vaikka perhevalmennukseen nähdään siellä matalalla kynnyksellä, että me jotenkin luotaisiin tässä myös tiettyjä rakenteita, että me ajatellaan, että tämä malli olisi lähestulkoon koko Suomen maassa niin kuin hyvä käytäntö, että vaikka ennen lapsen syntymää on 6 tietyn tyyppistä sisältöä sisältävää perhevalmennuksen pakettia, ja sitten sen syntymän jälkeen on vielä niin kuin jatko jotakin, että mä ajattelen, että on kokemuksia ja vaikuttavuutta ja tutkimustietoa siitä, niin mä ajattelen, että jotenkin kokonaisuudessaan tässä luotaisiin sellaisia tietynlaisia, että nämä kuuluu matalaan kynnykseen sitten, kun on huoli perheestä, niin tiettyjä asioita lähestulkoon toteutettaisiin vähän joka puolella samantyyppisesti. Ja sitten taas, kun on erityisen vaativasta tasosta ja erityistasosta, niin sitten siellä tietenkin se porras ja yhteistyö niin kuin olisi rakennettu siellä myös. Joo, ja tämmöistä malliahan meidän horisontaalinen työryhmä ei pysty lupaamaan, mutta tämän asetimme, että tämä olisi ehkä pitkän tähtäimen tavoite. Joo, kiitoksia teille tästä raportista. Nyt kello on niin paljon jo pykälässä, että emme pysty käymään keskustelua, mutta totean kaikkia ryhmiä, kiitän näistä raporteista ja voimme yhdessä todeta, että niissä tehdään tärkeää ja tarpeellista työtä, että päästään eteenpäin lasten, nuorten ja perheiden palvelujen uudistamisessa.